Hyvää huomenta minunkin puolestani. Tuon siis terveisiä kirkon kasvatus- ja perheasioista ja toivon, että jaksamme vielä hetken, vaikka tunnelma alkaa jo nousta kattoon. Ja vauvat varmaan tässäkin peilaa hyvin meidän aikuisten tuntoja myös istumisesta ja paikallaan olemisesta. Meillä kirkon kasvatus- ja perhetyössä eletään lasten ja nuorten perheiden arkea kasvun kaarella vauvasta eteenpäin. Ja meillä siinä työssä kirkossakin, niin kuin kaikessa muussakin lasten ja nuorten kanssa tehtävässä työssä, on se ajatus, kantava ajatus, että jo syntymästä alkaen jokainen lapsi ja nuori ansaitsee tulla rakastetuksi, suojelluksi ja kasvuun saatelluksi parhaalla mahdollisella tavalla. Mutta ikävä kyllä me tiedämme, että se ei ole monenkaan lapsen kohdalla, se ei toteudu. Ja tätä ihanteen ja todellisuuden välistä kuilua kirkko haluaa omalta osaltaan olla kaventamassa yhteistyössä muiden toimijoiden kanssa. Kirkon työn ideana on ollut ottaa koppia niistä tehtävistä, jotka muuten jäisivät auttamistyön katveeseen, heikoimmista ja suojattomimmista. Kirkon diakonityö on kehittynyt paljon tämän ajatuksen pohjalta ja sama perusajatus, ottaa koppia siellä, mistä muuten verkot vuotavat. Sama perusajatus on ohjannut myös työtä lasten ja perheiden parissa. Seurakunnan perhekerhoissa on viime vuoden aikana ollut yli 1 000 000 käyntikertaa. Ja se kertoo siitä, kuinka vertaistuen ja jakamisen merkitys on tavattoman tärkeä juuri silloin, kun jotain uutta murtautuu elämään, vaikka sellainen tällainen pieni ihminen perheen arkeen. Pienelle Parasta-hanke rakentaa yhteyttä vauvaperheisiin kasteesta alkaen. Ja monet seurakunnat tarjoavat myös perhevalmennusta ensi kertaa vanhemmaksi tuleville uuteen ja yllättävään ja innostavaan ja kaikella tavalla mukaan tempaavaan elämänvaiheeseen, nyt kun joissakin kunnissa joudutaan tinkimään ja säästämään niin, että synnytysvalmennuksia ei pystytä järjestämään. Koppia siis pyritään ottamaan siellä, missä pieni ihminen muuten putoaisi verkon läpi. Kirkon perheneuvonta on tästä yksi sellainen merkittävin työmuoto, joka on perustettu aikanaan sodan jälkeen tilanteessa, jossa taistelut rintamalla lakkasivat, mutta jatkuivat perheessä. Ja tänä päivänä perheasian neuvottelukeskuksissa valtakunnallisesti hyvin kattavassa verkostossa tarjotaan ammatillista ja maksutonta pariterapeuttista tukea ja yhä enemmän juuri vauvaperheille. Kirkon perheneuvonnasta viime vuonna sai keskusteluapua 13 000 perhettä suurin piirtein. Ja asiakkaista suurin osa, lähes puolet, on 30-40-vuotiaita, siis vauvojen ja muuten lapsiperheiden vanhempia. Yhä useampi hakeutuu avun piiriin juuri vauvavaiheen aikana tai jo raskausaikana, mikä joskus tuntuu aika raskaalta ja hämmentävältä, kun iloinen perhetapahtuma on odotettavissa, niin samassa kohtaa voi monenlaiset kriisit ja vaikeudet nousta pintaan. Vauvahan alkaa elämään lapsen mielessä jo ennen syntymäänsä. Tämä varmaan täällä läsnä olevat äidit ja isät muistavat, kuinka monenlaiset mielikuvat lapsesta olivat eläviä jo ennen kuin lapsi oli edes nähnyt päivän valon, ehkä ennen kuin hänestä vielä oli olemassa muuta kuin ajatus. Vauvan syntyessä koko perheen elämä muuttuu. Vaimo muuttuu äidiksi, mies isäksi ja sisarukset siirtyvät sisarusketjussa askeleen eteenpäin. Jokaisen rooli muuttuu perheessä. Ja kysymyshän ei ole vain ulkoisista muutoksista, siitä olemme tässä tänä aamuna jo kuulleet, sillä vanhempien omat kasvuperheen tunnelmat heräävät elävästi eloon. Ja varmaan monen vanhemman, sanoisin, että jokaisen vanhemman mielessä, omat kokemukset omista vanhemmista ja omasta lapsuudesta ja varhaisesta vuorovaikutuksesta herää eloon ja aktivoituu. Voisi sanoa, että vanhemman oma sisäinen vauva alkaa elämään. Meidän jokaisen sisällä oleva vauva nostaa päätään tämän tästä ja ehkä se tänäänkin resonoi, kun me katselemme ja kuuntelemme näitä pieniä ihmisiä.
psykodynaamisen ajattelun mukaan kaikki eletty ja koettu tallentuu meihin ja nousee pintaan juuri murrosten ja toistojen aikana. Meissä jokaisessa asuva vauva, sen kokema vastaanotto, hoiva ja mahdollinen yksinäisyys ja avuttomuus on meillä jokaisella tunnusteltavissa silloin tällöin, ainakin kun jo lähdemme johonkin outoon tilanteeseen. Mutta tuoreen vanhemman mieleen voi nousta kokemuksia hyvästä hoidosta, rakkauden tunteista, vastaanotosta ja kaikesta siitä kannattelusta, mitä on itse saanut lapsena. Mutta uskoisin, että aivan väistämättä oma vauva muistuttaa myös torjunnasta, ulkopuolisuuden hetkistä, kateudesta, tarvitsevuudesta ja avuttomuudesta, mikä on totta meille jokaiselle. Vauva tuo silläkin tavalla perheeseen mukanaan kaaosta, ja juuri se sisäinenkin kaaos kuormittaa parisuhdetta perheen kriittisimmillä hetkillä. Tästä olemme tänään kuulleet, kuinka juuri tämä kohta perheessä usein nostaa pintaan myös vanhempien omia varhaisen vuorovaikutuksen kokemuksia ja kasvuhistoriaan liittyviä kysymyksiä. Vauvan maailma ei ole aina auvoinen ja seesteinen, vaikka tänään täällä kaikki vauvat tuntuvat jotenkin olevan aika turvassa ja tallessa. Rauhallinen kohtumaailma muuttuessa ärsykkeiden ja arvaamattomuuden kakofoniaksi ja tämän muutoksen tuoman ahdistusta vauva parhaan kykynsä mukaan siirtää vanhemmilleen kannettavaksi. Se on varmaan täysin totta kaikille isille ja äideille. Vauvan pieni mieli ei muuten pärjäisi, jos ei hän voisi siirtää omaa hätäänsä isän ja äidin mieleen. Ja se on tärkeää, että isä ja äiti voivat sitä kestää. Kirkon perheneuvonnan kokemus on, että tuettu ja kannateltu parisuhde jaksaa kantaa koko perhettä. Vauvaperheen ensimmäisenä vuonna saama tuki nimenomaan parisuhteelle säteilee pitkälle vauvan ja koko kaikkien perheen jäsenten elämään. Uskoisin, että kaikki perheet, kaikki vanhemmat tuntevat nöyryyttä ja pienuutta ja avuttomuutta vastasyntyneen tuoman vastuun edessä. Ja jokaisen vanhemman mielessä jossakin kohtaa ainakin välähtää kysymys, että kuinka voimme suojella tätä alkavaa elämää kaikelta siltä, mikä tuntuu tässä maailmassa uhkaavan. Monet nuoret kertoissaan, että eivät koskaan halua lapsia itse, sanovatkin tämän tulevaisuuden pelon ja monenlaisten uhkakuvien olevan se tärkein syy sille, että ei halua lapsia tähän maailmaan. Kirkolla on oma vuosituhantinen tuotteensa tämän epävarmuuden ja uhkakuvien ja rajallisuuden keskelle. Tämä tuote, eli lapsen tuominen kasteelle, välittää ajatuksen siitä, että vauva jätetään myös suuremmille käsivarsille. Ja oltiin tästä asiasta teologisesti mitä mieltä tahansa, niin tämä kasteen symbolinen merkitys turvallisuutta lisäävänä mielikuvana on ehkä vailla vertaa. Sillä onhan niin, että juuri vanhempien mielikuvat välittävät tunteita ja kokemuksia vauvalle. Vuorovaikutuksessa välittyy niin vanhemman pelot ja epävarmuudet kuin turvassaolon tunnekin. Ja sen vauva aistii ja omaksuu itselleen ilman sanoja. Kasteen mukana välittyy myös ympäröivän yhteisön huolenpito nimettyjen kummien kautta. Ja kaikkeen tähän sisältyy se sama ajatus, joka tänä aamuna on monta kertaa kuultu, eli vauva ei synny vain vanhemmilleen ja perheeseen, vaan jokainen vauva syntyy myös yhteisönsä jäseneksi. Ja jokainen vauva ansaitsee tulla vastaanotetuksi ja kannatelluksi koko yhteisön taholla parhaalla mahdollisella tavalla. Ja tässä kannattelussa myös kirkko haluaa olla täysillä mukana yhteistyössä.